Olen Ingeborg Eonman. Olen koulutettu ammattitulkki, jonka kielipari on suomi-venäjä. Tulkkina erotun joukosta erinomaisella suomen ja venäjän kielen taidolla, ja lisäksi aiemman sairaanhoitajaurani ansiosta minulla on erityisesti osaamista terveydenhuollossa. Venäjän kieli on äidinkieleni ja suomea opiskelin oikeastaan koko elämäni ajan. Ja ensin kotikaupungissani Pietarissa ja sitten tässä Suomessa, kun muutin tänne opiskelupaikan perässä 13 vuotta sitten. Työkokemukseni tulkkausalalla on kertynyt jo vuodesta 2022 ja työn ohella olen suorittanut myös asioimistulkin ammattitutkinnon, josta valmistuin lokakuussa 2024. Olin jo ennen koulutusta hyvä tulkki ja tutkinto ja koulutus kehitti minusta ammattitaitoisen tulkin, joka hallitsee ammattisäännöt ja käytännöt ja alan salat erinomaisesti. Kertynyt osaamiseni ja luonteeni piirteet takaavat osaavaa, laadukasta, tarkkaa tulkkausta monipuolisissa tilanteissa, joissa venäjän kieltä tarvitaan. Olen tulkkannut venäjää pääosin etänä varhaiskasvatuksessa, kouluissa, aikuisopetuksessa, vuodeosastoilla, terveyskeskuksissa, neuvoloissa, mielenterveystoimipisteissä, Kelan toimipisteissä, sosiaalialan toimipisteissä, kriisipalaverit, lääkärikäynnit. Löytyy laidasta laitaan kokemusta näistä tulkkaustilanteista. Ja etätulkkauksen lisäksi pystyn helposti toteuttamaan lähitulkkauksia tässä Meri-Lapin alueella. Omaksun hetkessä työskentelyssä tarvittavat sovellukset ja työkalut. Työntekijänä minua on kuvailtu osaavaksi, vastuuntuntoiseksi, luotettavaksi. Olin pitkän ihaillut asioimistulkin työtä ja kun astuin tälle urapolulle 2022, en ole sen jälkeen katunut hetkeäkään. Nautin tulkin työstä suuresti ja asiakkaat arvostavat minun ammattitaitoani. Так что если это видео смотрит кто-то, кому нужен переводчик русского и финского языков, то обращайтесь.